Tässä on kotimatkalla Dohan lentokentällä, matkalla siis Manilasta takaisin Suomeen. Manilassa osallistuin YVAMin kansainväliseen työntekijätapaamiseen. Paikalla oli 4500 ihmistä 110 maasta ja kaikki tulkattiin 10 kielelle. Tämä oli merkittävä tapaaminen siinä mielessä, että niin tällainen sukupolvenvaihdos, kun Loren Cunningham, perustaja, ja sitten se eka sukupolvi alkaa siirtyä muille laitumille niin sanotusti. Ja sitten ne vertaa Moosekseen ja Joosuan tämmöiseen kapulan vaihtoon. Tällainen Joosua sukupolvi alkaa ottaa enemmän vastuuta. Ja puhuttiin siitä, että rukous on tärkeä muutosvaiheessa. Siis jos ajattelee, miten hirveästi 64 vuoden aikana Lorenin näyn näistä aalloista, jotka muodostui nuorista, jotka meni kaikille mantereille, ja kuinka miljoonat ihmiset on tavalla tai toisella saanut kosketuksen yhden miehen kuuliaisuudesta. Niin sitten mitä jos tämä on vasta pienten alkujen aikaa ollut tämä, että vielä voisi tapahtua sellainen suurempi aalto. Mutta mä olin tosi kiitollinen, että sain olla mukana. Mä olin mediatiimissä ja yritin kirjoittaa ylös kaikki ne asiat, mitä sieltä lavalta puhuttiin, niin että sitten kun niistä videoista etsitään sopivia kohtia vaikka sosiaaliseen mediaan, niin ne löytyy sitten helposti. Ja sitten me järjestettiin viestintäverkoston tapaaminen, johon tuli reilu 60 ihmistä. Yritetään vahvistaa niin tällaisia alueellisia verkostoja, siis Aasian ja Afrikan ja Etelä-Amerikan ja niin edelleen. Ja sitten mulla oli 4 päivän loma yhdellä saarella. Siis mä oon niin kiitollinen, että sain tulla ja olla mukana ja kokea paljon uutta Jeesuksen kanssa ja nauttia hänen luomakunnastaan. Siitä, joka on luotu hänen kautta ja häntä varten ensisijaisesti. Kiitos rukouksista. Moi moi!